Tervetuloa perussuomalaisten varapuheenjohtaja ja presidenttiehdokas Laura Huhtasaari. Kiitos paljon. MeToo-kampanja viime viikosta asti vyörynyt tsunamin lailla, Ruotsissa varsinkin herättänyt paljon kohua, tullut potkuja mielenosoituksia ja ulkoministerikin kertoi, että joutui EU-huippukokousten illallisilla käpälöinnin kohteeksi. Laura Huhtasaari, sä olet suomalainen, kaunis, näyttävän näköinen nainen ja pyörit tuolla vallan kammareissa, niin minkä ajatuksia sinussa on herättänyt tämä naisten seksuaalinen häirintä, kampanja Me Too ja koko tämä kohu? Niin, siis seksuaalinen häirintä on tosi vakava asia ja sitähän tapahtuu myös miehiä kohtaan ja naisia kohtaan. Ja on ihan hyvä asia, että keskustellaan. Ei pidä olla mitään sellaista asiaa, mistä ei voi keskustella. Eli se on hyvä merkki, että asiasta keskustellaan. Mutta ei minua kyllä ole käpälöity, enkä koe, että minua seksuaalisesti olisi häiritty. Ja jos on, niin se on ollut sitten niin pientä, että en ole edes huomannut. No miten eduskunnassa, käyttäydytäänkö siellä hyvin? Jos sinua ei ole häiritty, niin tiedätkö ketään muuta, ketä olisi häiritty? Puhutaanko tällaista asioista? No, olemme keskustelleet siitä, että sähköpostitse saattaa tulla jotakin rivoja, ehdotuksia, mutta henkilökohtaisesti en ole niitä saanut. Tai sitten just nyt, jos löytyy yksi, niin se on jotenkin olen unohtanut sen tai jotenkin, että en kyllä koe, että minua massiivisesti häiritään sähköpostitse eikä muutenkaan. Että ei ole minuun niin kohdistunut. Onko tullut yleisöpalautetta tai äänestäjiltä palautetta? Aika usein kansanedustajat kertoo ja naiset kertoo, että rankkaa palautetta tulee. Ja nyt puhuu yksistään siis tämmöisistä seksistisistä viesteistä, mutta saat sä paljon. Saat räväkkä, herätät aika ajoin somekohuja, mediakohuja, niin ihan nopea rehellisesti, että tuleeko siitä ikävää postia? Tulee. Joo, ikävää postia tulee, mutta ei seksuaalista häirintää. Tulee ikävää postia. Minkälaista on se? No, kuoleman toiveita ja onhan se todella kuvaa, että siellä saattaa tulla hyvin ilkeätä ja paljon myös positiivista, että kaikenlaista palautetta kyllä. Kerro nyt vähän tämmöisestä palautteesta, kun joku toivoo, että sä kuolet. Minkälainen viesti se on ollut? No se on nyt tutkittavana se yksi viesti, että en mä nyt siitä nyt sen enempää sitten halua kertoa. Mutta kyllähän semmoista sitten niin sanotusti vihapostia, niin kaikki kansanedustajat varmasti saa. Että se on semmoinen ikävä puoli tässä työssä. Onko se poliisitutkinnassa? Tietenkin sen verran tämä kiinnostaa, koska nämä on vakavia asioita ja kaikki, jotka on julkisuudessa, niin saattaa joutua tämmöisen kohteeksi. Onko tämä poliisitutkinnassa tämä kuolemanviesti? No yksi niistä on. Yksi niistä on tutkinnassa, että katsotaan, löytyykö siitä mitä. Että se oli, tämä täytti nämä laittoman uhkauksen kriteerit. Että siinäkin on se, että päätin, että tämä pitää tutkia. Joo. Säikähdit sä? Pelkäätkö sä omasta tai perheesi puolesta? Sulla on kaksi lasta, tyttö. No niin, tuo on hyvä kysymys. Hyvä kysymys, että kyllä aina tuommoinen niin kuin pysähdyttää ja säikähdyttää. Mutta ei niihin voi jäädä kiinni. Niihin ei voi jäädä kiinni, että pitää mennä eteenpäin. Ja ajatella, että kun kaikki muutkin poliitikot sitä saa, että en ole ainut. Ja siinä mielessä sitten vaan semmoista normaalia varovaisuutta ja tarkkaavaisuutta ja pitää elää normaalia elämää. Jokuhan on sanonut, että koti on maailman vaarallisin paikka, että voi liukastua ja eihän me huomisesta tiedetä. Joten suhtaudun niihin vakavasti, mutta en aio jäädä mihinkään pelkoon kiinni. No vaikuttaako tällaiset viestit, sulla on totta kai oma fanikunta ja saat paljon positiivista palautetta, niin kuin sanoit, mutta vaikuttaako ne sillä tavalla sun esiintymisiin ja sanomisiin, että sä rupeat varomaan sitä, että mitä sä sanot julkisesti? Ei se sen enempää, että kyllä mä aion kuitenkin ihan puhua, että minusta paikkani senaatissa ei olisi minkään arvoinen, jos en voisi olla oma itseni ja puhua niistä asioista, mitä olen lähtenyt ajamaan. No tässä haastattelussa toivotaan, että olet oma itsesi. Nyt perussuomalaiset on taas kovasti tapetilla, nimittäin eilen julkaistiin perussuomalaisten hajoamisen historiakirja. Ja kirjan kirjoittaja toimittaja Lauri Nurmi väittää nyt sinnikkäästi, että pääministeri Juha Sipilä valehteli eduskunnassa kesäkuussa kertoessaan hallitusratkaisusta, jossa siis teikäläiset heitettiin ulos vekeen hallituksesta ja kuitenkin entiset perussuomalaiset 5 ministeriä saivat jatkaa siellä hallituksessa uusi vaihtoehto ryhmän nimen alla. Niin sä käytit silloin aika värikkään puheenvuoron eduskunnassa ja sait vähän moitteitakin vissiin siinä, että pitäisi muistaa, että tämä on arvovaltainen paikka. Sanoit muun muassa, että tämä oli härski näytelmä ja
sanoit, että tasavallan presidentti Niinistö sortui hurskasteluun. Niin Laura Huhtasaari, kerro nyt, mitä tarkoitit? Tämähän lähti jo siitä, että Vapaavuori laittoi lausuntoja ja kommentteja, että emme halua Halla-ahon johtamien perussuomalaisten kanssa tehdä politiikkaa, ja Orpo toisti sitä, ja kyllähän presidentti Niinistökin tuki näitä lausuntoja siinä ja puhui aktiivisesta katumisesta. Ja... No, mutta mitä paha siinä oli? Mitä tarkoitat, että Niinistö sortui hurskasteluun? Miten hän hurskasteli? Jos presidentillä on oikeus myös armahtaa, ja sitten presidentti arvojohtajana tulee pelikentälle ja vaatii perussuomalaisten puheenjohtaja Jussi Halla-aholta aktiivista katumista jo tuomionsa kärsimyksen jälkeen, niin se ei mielestäni ole kohtuullista ja mielestäni se on hurskastelua. Ja sitten vielä lisäksi hän niin kuin antoi ymmärtää, että ei välttämättä EU-kriittiset perussuomalaiset ole paras yhteistyökumppani. Että siinä hyvin niin kuin oli yhdessä koordinoinut näitä lausunnot, niin nämä hyvin niin kuin sointui yhteen. Et siinä huomasi, että tietoisia oltiin tästä asiasta ja oltiin keskusteluja käyty, että miten mentäisiin eteenpäin. Ja kyllähän minun omasta mielestäni täytyy sanoa, että tämä oli sekä älykkyystesti että ahneustesti. Mm. Ja älykkäät ja ei-ahneet jäivät perussuomalaisiin. Et en ikinä usko, että keskustan, demareiden tai kokoomuksen eduskuntaryhmiä saataisi puolitettua millään keinolla. Että tässä huomattiin se, että perussuomalaisten eduskuntaryhmä onnistuttiin tässä hajottamaan. Perussuomalaiset eivät ole hajonneet, mutta meidän eduskuntaryhmä kyllä jakautui kahtia. No näin kävi tunnetuin seurauksiin. Totta kai siinä voisi sanoa, että kai siinä eduskuntaryhmässäkin on itsessään peilin katsomisen paikka, jos näin onnistuttiin toimimaan ja tekemään. Mutta mennään nyt tähän kovaan väitteeseen. Se on kova väite, että väitetään, että pääministeri valehteli eduskunnassa. Valehteliko Sipilä teille? Jos eduskunnassa sanoo, että ei ole käyty mitään keskusteluja tai ei ole mitään aavistusta ollut asiasta, niin onhan se vale. Kyllähän hän on ollut tietoinen, eikä pääministeri ja valtiovarainministeri, totta kai heillä on ollut suunnitelmia, he on keskustellut ja pohtunut, miten asia olisi voinut olla. Ja sitten vielä lehdistä saimme lukea, että 20 kansanedustajaa irtoaa, eli siitä oli hyvinkin monenlaisia spekulaatioita. Taatusti oli käyty keskusteluja ja tähän oli varauduttu, joten se on vale, että ei mitään keskustelua olisi mihinkään suuntaan käyty tai että ei olisi millään tavalla ollut tästä tietoinen. Me kunnioitamme demokratiaa ja demokraattista päätöstä ja keskustelemme ryhmässä, miten me tulemme tähän suhtautumaan, koska tämä on erittäin vakava asia. No, oletteko ollut yhteyksissä muihin oppositiojohtajina? Aiotteko ryhmittäytyä tässä kimppaan? Me käymme keskusteluja läpi, että meillä on eduskuntaryhmän kokous huomenna ja käymme siinä hyvin vakavat keskustelut. Me kunnioitamme demokratiaa ja eduskuntaa niin paljon, että me haluamme, että siellä arvovalta säilyy. Nurmi väittää myös tuossa kirjassaan, että itse asiassa teidän puolueenne hajosi loppujen ja lopuksi siihen, että ei Timo Soini ollut tarpeeksi maahanmuuttovastainen. Ja tämä oli aiheuttanut aikaisemmin eduskuntaryhmässä aikamoista huutoa ja tappelua, ja siellä oli kokouksissa huudettu. Oliko se totta? Siihenkö teidän puolue hajosi, että Timo Soini ei ollut tarpeeksi maahanmuuttovastainen? No, jos kannatuksesta tippuu puolet pois, niin kuin äsken sanoin, niin yleensä silloin jäsenistö ruvetaan puhumaan, että missä on vika ja miten johtajat voidaan vaihtaa. Ja perussuomalaisia äänestettiin monen asian takia. Me olemme monen asian puolue, mutta yksi asia ehdottomasti, missä me tuomme ainoana suomalaiseen poliittiseen maisemaan vaihtoehdon, on maahanmuutto. Mutta vastaa tähän kysymykseen. Perussuomalaisia äänestettiin sen takia, että kun Torniosta rupeaa kymmeniä tuhansia ihmisiä tulemaan, niin me käännytämme ne turvalliseen maahan Ruotsiin. Niin tämähän oli yksi suurimpia syitä, miksi meidän kannatus romahti. Ja Timo Soinilla ei ollut rohkeutta ajaa tätä asiaa ministeriryhmässä. Ei ollut rohkeutta. Eli tämä väite on siis totta. Sanotko sinä, että Timo Soini ei ollut tarpeeksi maahanmuuttovastainen? No, tämä on minun henkilökohtainen mielipiteeni ja minun analyysi siitä, että miksi meidän kannatus romahti. Siellä oli myös tämä Kreikka-tukipaketti ja oli pakkolait ja oli monta muuta asiaa. Mutta tämä maahanmuutto, että me emme ollutkaan se vaihtoehto, minkä takia meitä oli myös äänestetty, niin kyllä se vaikutti siihen. Se vaikutti siihen. No, sano, mitä pitää teidän puolueessa sanoa tai ajatella, että on tarpeeksi maahanmuuttovastainen? Siis milloin on tarpeeksi maahanmuuttovastainen? Siis me haluamme tehdä sellaista politiikkaa, minkä
vaikutukset on positiiviset tai neutraalit, kuten esimerkiksi Kanadassahan ei ole yhtään maahanmuuttokriittistä puoluetta, koska ei tarvitse. Siellä on hoidettu se asia hyvin. Me olemme nyt menneet väärään suuntaan. Kysymys ei... Vastaa tähän kysymykseen. Ei... Mitä pitää sanoa, että on tarpeeksi, tai mitä asiaa pitää ajaa, että on tarpeeksi maahanmuuttovastainen? Tehdä hyvää maahanmuuttopolitiikkaa. Minkälaista se on? Se on järkevää maahanmuuttopolitiikkaa. Esimerkiksi emme ota turvallisesta maasta vastaan turvapaikkahakemuksia, pidämme EU:n yhdessä sovituista säännöistä kiinni, kuten Dublin-sääntöjen veroten olisimme voineet palauttaa Tornion rajalta nämä turvapaikanhakijat. Eli teemme sellaista maahanmuuttopolitiikkaa, mikä kansa kokee oikeudenmukaiseksi. Ne tulokset on siinä hyviä, emmekä me vastusta maahanmuuttoa. Me vastustamme haittamaahanmuuttoa ja huonoa maahanmuuttopolitiikkaa. Sano, Laura, mikä on haittamaahanmuutto? Haittamaahanmuutto on sellainen esimerkiksi, että Suomeen tulee paljon irakilaisia, tämä nyt oli yksi esimerkki, ja sitten he eivät saa myönteistä turvapaikkapäätöstä, mutta me silti emme saa palautettua heitä, koska Irak ei ota heitä vastaan, joten he jäävät meille kuitenkin tänne maahan huoltosuhteeseen. No, kenen vika se on? Maahanmuuttojärjestelmä. Se on turvapaikkajärjestelmä on romutettu, koska säännöistä ei pidetä kiinni. Eli se on maahanmuuttopolitiikan ongelma ja syy. No, tämä tuntuu vähän kummalliselta, koska te olette kuitenkin siellä hallituksessa ollut tekemässä näitä ratkaisuja ja säätämässä lakeja. Meillähän oli tämä turvapaikkapoliittinen ohjelma, jota me olisimme halunneet viedä eteenpäin, mutta se ei ministeriryhmässä edennyt. Ja jos muistat, niin minä 2015 tein kirjallisen kysymyksenkin siitä, että pitää rajalla palauttaa turvapaikanhakijat. Ja ei ollut tarpeeksi rohkeutta ajaa perussuomalaista politiikkaa, että meitä ei pidetty tasavertaisina. Kokoomus ja keskusta ei pitäneet perussuomalaisia tasavertaisia. Sen takia meidän asiat eivät edenneet ja kenttä ja äänestäjät huomasivat sen. Ja sen takia meidän kannatus romahti. Okei. Katsotaan, minkälaisia ajatuksia sinulla on pestistä nimeltä Suomen tasavallan presidentti, johon olet nyt ihan tosissasi pyrkimässä. Niin sano se ensinnäkin, että miksi Sauli Niinistö, istuva presidentti, pitäisi korvata Laura Huhtasaari? Koska Suomen etu on se, että meillä on kansallismielinen presidentti ja perussuomalainen presidentti. Ja meillähän on tämä niin kuin globaali, kattoteema on globalismi vastaan kansallisvaltiot. Minä en ole federalisti, enkä halua, että meidän päätösvalta siirtyy lopullisesti EU:hun. Se on jo siirtynyt. Niinistö aikoinaan teki huonoa talouspolitiikkaa siinä mielessä, että Lipposen kanssa vei meidät rahaliittoon ja se on ollut virhe. Mutta me puhutaan nyt presidentin toimivallasta ja presidentin tehtävistä. Kysyin, että miksi sinä olisit parempi. Niin kysytään toisinpäin sitten se, että missä asioissa sinun mielestä Sauli Niinistö ei ole presidenttinä onnistunut? Ja mitkä asiat sinä hoitaisit paremmin? No kun nämä muut puolueet esimerkiksi liittovaltio intoilee, niin presidentin pitäisi siinä arvojohtajana johtaa Suomea siihen suuntaan, että pidetään päätösvalta suomalaisilla ja nostaa isänmaallisuutta hyveeksi ja kansallista identiteettiä hyveeksi ja puolustaa sitä vahvemmin. Okei, fanitatko yhä Donald Trumpia? Oletko sitä mieltä, että se oli loistavaa, että hänestä tuli Yhdysvaltain presidentti? Ja jos näin on, niin kerro lyhyesti vielä miksi. Siis en minä fanita Donald Trumpia, että en yleensä fanita ihmisiä. Mutta olen edelleen sitä mieltä, että hyvä, että Donald Trump tuli valituksi. Minusta hän oli parempi vaihtoehto kuin Clinton. Ja nythän Syyriassakin asiat etenee, koska presidenttitasolla pystytään sopimaan Venäjä ja Yhdysvallat nyt joistain asioista, mitä ei ennen pystytty. Ja sen takia Syyrian tilannekin oli aikaisemmin, ei siihen saatu ratkaisua, mutta nyt näyttää asiat etenemään. No kumpaan luotat enemmän, Euroopan unioniin vai Putiniin? No kun toisella puolella on Iivana Julma ja toisella puolella Napoleon, niin tämä on kauhun tasapaino. Meidän täytyy tässä, minä luotan suomalaisiin. Sinä luotat suomalaisiin? Ja itsenäiseen päätöksentekoon. Me ollaan tässä asiassa, en halua mihinkään vallan alle, koska ei minulle riitä itsenäisyys pelkästään itään. Minä haluan sitä myös länteen. Mehän elämme kuitenkin globaalissa maailmassa, niin kuin hyvin tiedät, ja ei täällä yksin kukaan pärjää. Siis kansallisvaltiohan ei pois sulle kansainvälisyyttä. Sveitsi on yksi kansainvälisimmistä maista, ja se on äärimmäisen kansallismielinen, ja he tekevät myös hyvää maahanmuuttopolitiikkaa ja siellä on vielä suora demokratia ja he kuuntelevat kansaa. Rouva tasavallan presidentti, sinä olet nyt vierailemassa koulussa ja lapset antavat sinulle tämän kuvan ja pyytävät sinua, että rouva presidentti, kerro meille tästä kuvasta. Mitä sä kerrot lapsille? Sä olet muuten entinen opettaja. Kyllä, joo. No se riippuu. Sitten jos meillä on oppitunti käymässä, niin minä tietenkin noudatan opetussuunnitelmaa. Mutta nyt olet presidentti. Presidenttinä. Niin. No siinä kyllä kuitenkin mä kokisin velvollisuuteni pitää sitä opetussuunnitelmasta kiinni, vaikka olisin presidentti. Niin. Koska mähän en koe, että opettajan pitää niin kuin omaa arvomaailmaansa lapsille
niin kuin, että se ei ole se opettajan tehtävä, niin kyllä minä varmasti kysyisin lapsilta, että olette varmaan kuulleet evoluutioteoriasta, olisiko joku kertoa, miten tämä menee. Niin. Menee, että en minä kyllä presidenttinä koulussa olisi opetussuunnitelmaa vastaan, että olen sitä mieltä, että koulussa opetussuunnitelmaa noudatetaan, olin sitten presidentti tai opettaja. Niin. No sitten jos otetaan sut, riisutaan kaikista titteleistä pois, niin sano, mua ihan kiinnostaa oikeasti tietää, että mikä sua tökkii henkilökohtaisesti tässä evoluutioteoriassa? Minkä takia uskot tätä juttua? Niin, no monet muutkin on esittäneet sitä kohtaan kritiikkiä ja kokevat, että siellä on aukkoja ja se, että oliko tällä fossiililla nyt puhekykyä vai ei. Että on paljon semmoisia huipputiedemiehiä ja naisia, jotka näkevät, että siinä on aukkoja. Ja oli se mikä tahansa tieteellinen, missä on konsensus löytynyt, niin kyllähän siinä saattaa olla, että jossakin kohtaa koetaan, että siinä on aukkoja. No mä koen itsekin, että siinä on aukkoja ja mä koen sitä, että kun mä olen itse uskovainen ja uskon Raamattuun, niin uskon, että ihminen on täällä tarkoituksella ja ihminen on luomakunnan kruunu. Miten se tarkoittaa? No sitä, että meidän tehtävä on viljellä ja pitää hyvää huolta tästä pallosta ja eläimistä. Sitä. Oh. Ja ihmisellä on merkitys, erityinen merkitys tässä maailmassa. Mutta onko se jotenkin ristiriidassa sitten tämän evoluutioteorian kanssa? Ei välttämättä. Kyllähän moni kristittykin on sitä mieltä, että evoluutioteoria on uskottava, että se on sitä kautta tapahtunut. Ja on ollut tarkoitus tulla näin, että se kanssa vähän riippuu siitä, että miten sitä Raamattua tulkitaan. Että se on aika kuvainnollinen se luomiskertomus Raamatussa. Hmm. Moni kristitty kuitenkin miettii, että yksi kristityn tärkeimpiä arvoja on lähimmäisen rakkaus. Ja esimerkiksi näissä maahanmuuttokysymyksissä, turvapaikkakysymyksissä kirkko on ottanut hyvin voimakkaasti kantaa. Ja ihmisiä on myös autettu jopa niin, että heille on annettu majoitusta ja ruokaa ja suojelua. Niin kysymys kuuluu, että mikä on sinun lähimmäisen rakkautesi sitten, jos et halua auttaa turvapaikanhakijoita? Siis mähän itse olen ollut kehitysmaassa vuoden opettanut pieniä lapsia lukemaan ja kirjoittamaan ja itse maksanut matkat sinne ja annan joka kuukausi hyvän tekeväisyyteen rahaa. Että ei kysymys ole siitä, että ei halua auttaa, mutta jos tekee politiikkaa, niin pitää olla vastuussa siitä, että esimerkiksi Suomi pysyy turvallisena ja tämä on oikeudenmukainen ja meillä on Suomessa paljon köyhiä. Että kyllähän ensin pitää huolehtia omista, jotta voi huolehtia muista ja kyllähän kirkonkin pitää noudattaa lakia. No pitääkö sun mielestä uusnatsien tämmöinen kansallissosialistisen maailmankatsomukseen nojaava vastarintaliike lakkauttaa? Se on siinä mielessä haastava kysymys, että jos me lakkautetaan, niin loppuuko se silti? Että onko meillä kokoontumisvapautta, voidaanko sitä estää ja miten tämä on? Mutta itse kyllä, että se on niin kuin poliisit sitten katsoo, että miten se on lainsäädännöllisesti mahdollista ja onnistuu. No olisiko sinusta se hyvä asia, että se lakkautettaisiin? Mikä on sinun mielipiteesi? Mä tämmöistä juutalaisvastaisuutta itse en ollenkaan hyväksy. En ollenkaan hyväksy. Olen sitä mieltä, että toivoisin, että meillä ei olisi juutalaisvastaisia liikkeitä. No kelpaako sinulle uusnatsien äänet presidentinvaaleissa, jos heiltä sellaisen mandaatin ikään kuin saat? No siis jokainen ihminen äänestää. Ihan jokainen ääni on, se on niin kuin ihmisen oma päätös, mutta epäilen, että minä uskon, että he eivät minua äänestä, koska olen saanut heitä palautetta, kun mulla on ollut se Daavidin tähti, kun olen tämmöinen Israelin myönteinen, niin olen saanut heiltä palautetta, että ota se pois. Nyt mä unohdin jo laittaa se takaisin. Se jäi tuossa, niin mä uskon, että he eivät minua äänestä, mutta en minä tiedä, enkä kiellä ketään äänestämistä, enkä käske, mutta minä uskon, että he eivät minua äänestä. Okei. Joo. No nähtäväksi jää, kuka sitten äänestää, mutta Laura Huhtasaari, kiitoksia tästä haastattelusta ja kiitos. Onnea ja menestystä. Joo, kiitos. Kiitoksia. Joo, hei.